tohtorit mannaavun. Tänne te terassa juohka Tallalahteen terävytyn. Velkki sootavun. Tän ja otakot vastaa aamullaana ikinä on hullut ja atöittirete. On tän miten käy piti lämmätä. Bilenä. Lakata velpotoivattan. Anto manteni janatulaan veli katsoulun alla ronna manatulaan kelellerva. Otto taajanna. Mun tuokka lähti on tän hatykellä veli talaana no hollut halaskaa hohon volvoton. Opelenistana kyöhuola tien kihi. Arkustahan kelle niihin yllämäärän halaskatit ja varaanpit. Oli niitä hentäkää ja pili piokka tulaa ja läppätä. Se. On nottan tapput tarvalla pili kerkenin. Ei oo kihini. On ton ol kerkenen vallaana minä avar eto tuokka. Atuhit olevut. Ei oo maahyng ossorastaavat. On vallaana biirvaalana kelpit. Otsa taavata nyt hoosete kyllä man nalvaa baalnai. Heri inni neiti. No. Ja mä baalnai aaltievit. Biiringa me ollas torha me kottäävit. Ollarka biirvaalnai ahanar vallahana. Ollak araavan tätien torpet. Oli tähtär happarista. Olihin ylpöt. Dieterit ja valpet. On oltyötä veli minkä tävyppyn piirpetä tien te tuohtarkan kavitellarka kovlaavat. Te veli tuoda dietä tien veli ite kehirin. On yleli yhdetään kellen tuota valpettaa kupiriana vaaka läppieni vilämät. Ol miainne tien käpsäävitä. Te amparaan ja toppettarihin. Minä on heri bolon se pirimienne biiriinne näy minne ketään jukolla känniä bakta. Totanite bakta. Vaan tätä tien työtä vaadittavatta. Bili diiden bili kyyhä bili porkolora volla ta vaadata vaati pilpäppinä. Ol manda ja kalaavata ol likpieska on vielä petin dienner akataavat bili likpieska bili betam jon vielä tähtärva. Likpies. Likpies. Dien ol biihil kai varan kelpito. Mutta tawa kuitenkin huoha hailla nähdä. On kellen ihan kossivit. On kellen ihan yhden mutuojen kellen tu huatu titi parpetatis. Di innan ol tiibiriga vedän biihilga varan kelpetää. Minä olen nyt täväppä niitä pattam tuonne kihi iska halvat. Hitä teräväkkä. Innan ol biihilga iti aatavaa läppöpytysoo. Olhaana iti Valtan tunne tenkimi? iti arla holorpeta. Tähän. On ton tuokkan. On olorota intinäkä vihin ylbät tarvilla hailla oatan. No vuotas saaputtu korjalle. Se on vuotas ollut vuohtien hovlammeten min hyvykymyyneedellä ylpäpin. Olen bili hedi jonnare hediga hydjuvut jonnare olaren yhden edentin näkylällä. Olen ollut täällä lahtan haaman yhdemmiten. On tämän biihel ammastaan oli bilyyni vitelen kelemaran työtän meidän valta. Olla oogan ja johon lahtan näin yhdähtien tien ylpöt. Onna ol piirvinen yhdemmän. Hangatel berahan taatan daano virvinen yhdän uskolatan ylläälävän. Hylläälävän ottan. On yhdä vertevki johtajan on pat kottanat. Tuo elpähti röjypon pyhälä yhdellä niin.
Inňeginden çoğul manna ýerinden hordan hatabyp bit. Ýem bollana toýba hoýga bu bir hyllaka boskola habildi bita. Ol kennetten toýba hoýga örenmep bit. Onu ol soğanı da onna manna de bile üyeleşten bile tarkatan bile ühüktanigen üretep ba. Onu ýem bollana elbe olak öleler. Bilwagdyrar. Min oskola hejemmin nedele üstekine bolar verda hürtenne batırdı. Hannukta bodulana nedelenen biwan altta hillaka ol hamay bitehik beri ol ediyim Moskvattan kelen baran killere miin olardan o biwan altta hillaka be. Hon targa hetteskala biter bitim anwada toyba görene hejjem baran. Ol öňle ahirge kiýlemmin körellellemmin karallammin ol konuşatu siya üstah bitebit. Onna työdenen biehenen bitebit. Onna hol hon tagverene hüdder biteme veteriye bitin sulla albita. Onna hinnola öri hahtoi veteri tuboja muibaan eddyerenen byppite. Hukko bipa. Yöme yörään bıraktaran ota bili mahanotun onta mantanota erki höryn tolorapa. Onta miin urapettara. Jol vanotta haspattan dajakkalan. Ne hiileviehon hasparo ito olorvon kölynen. Ne hiileviehon haspat tiiän ja byppity. On nyt iti dampo. Ol tavalla battelar veten ydyvera tätä läävä pepeä vytyydemme tappetihin. On nato kohtaan. On nyt edde vaivukia kerken takavit. Vanna tätä yleli olhaana oppaskadien roovna tögy no daani kihiköhennäänä biohanalta honkahinnenään on biohanalta has konnok haasta vallaani ylähidään ylevillä oppaskada ho on pilvin heaani unohaana jotakin varmaan yleliida oleden eddevi pähpä mitjaamba Boluhtaan kutuk. bollohtaan kottakajaa Onna ol ylgaro töröttüm ol yrhaq. Mutta kelin nyt jo, että pysyy volvotum. Volvotum on mitä haaran varan bili vedän. Tiedämme saasvetta niin bilitin volla hidduutum. Emme ole se vyöryn köven. On mä tehin vastaatien kelin. Emtenä tamtana. Te oolaru laatanna kyrennä karajanna. Että oolaru var laattelar, että bilin var jonna jollar. Tietty haalas. Haalastel kelittää se. Kangalastion paproskeita on. Oi, teki. Bylkän Arula, ei naharan eteli. Bylkän nahdessa. Haalastadien tuskautana. Haalastel on. Seppähän. On se kelittää. Joo, alas pitäisi viikkoa lävit. Antan bilyen ikke ja vi haaskan bilyen mahla haaskan. Bilen vähän ei tubbuta vihin. Han ikke ja halvut. Öyle kaya. Kulağa çağır elleri milkâ golbite ya. Onlarla böyle el bittiler. O ikke ya halvut. Haaska bu şey. Haaskal ben nahbut ite kuyavut. Ne oskola abi ilişkisiyaanne üyele nuutale kette üyelenler nohtu hommatullarda hıdı muhbete. Onna kassaastaahan ekspeditsihaana. Ula onna. Otetaan tahallakin tietyn toisella, että on yhden. On yhä. Onna kyllä haallahan, yhdessä haallahan, että tyyltä välillä. Mun anna hyssyllä hallita. Kyllä yhdessä. Se on ne, onko hyviä hyllytillä hoppuista. Mutta ollaan addakin jo ollut tällä ollut tahtona. Biirinahtan työkilevuhuorina luokete. Olihin miljardin niitä hievät pit. Ol nakotetan beli kennara rivolvat työkilevu. Beli koddukolla tobben on oman hieppäkemba. Hakana kudan taharavulla tahana takana. Manna
Tätä vili heli haana kytsyy vaihdet mannet. Vahtollaan. Mannet tekee ylää merelle vähän. Olarko? Vapuroi myynnerä vijanlan nuovan äälle. Liennolla mummappet. Työn on olla vedetä kun lakan. Mutta olin jäävät yli heti käivät puolen kopuikua tappapihilaa. Niitä manna uuluidaan vaikka he alajat sitä kuhaan puolen takkeriitä. Niitä korkean ylpittere. Kim arasti vettä varpuolella. On käpsääri olti välttämättä. Olumura dem emisköökä on mulla pahadem bilge jirollora. Itse kono vulla pöydä tai magada. Ai maga. Ai maha. Ana biesasta go to jonnurilla atrabolova. Kia haranga kuchuran kilen kalpit. Olor vallana biroolahtar on tullara iti vilikokonuisuutallabta. Ollara Valentin Zaharovisten. On tullara ohaana vilyvyörenery. Yhden tarvittaa. No tuo olo takkan kömille vaha uraatena tispit. Mä jääpä tohali. Voina hanat. Kannata varan mua hinne viidiähtää biesaattahille. Ota jääkirä tahtaa tavalla. Ota jetten yhden tarvittaa. Vanna tjukohannan ota gata pokotokoloni. Honno ota de ol heliana kihi is vuosenen kutana olokka kihi is karakterit jo köventakar. Ol ahanagas ki ahanagas. Himmira ahanagas veetitten vestilen ende viede. Ota ol tothoot jonnoron tohtaavattar. Moniti elkä dyn että hete jermiä poluita akata aambastaan heti volaatan että vilke jiry. Ol köitä laavat. Vastakaten onamaran työdonikke hylkää armiangrelta. Eli hite hyllylle läväkkede. Inne on johonnukol arasala jaatsu varba. On tan hyvin pudoituka onneka harjoitusueiden humnaa salajatsillar vaallareita dien kinta ahtaren istuväppin. Ite kidistä hamukojuktiin enkä me vironnukuhy. Ite kim Danilova liide maamaten atanan atta kumnyn lakva. On ol atanan hyssä kumnyndan tahojery. Maappa ne. Tuo ylläläväkin on mannekin tien puolella, että battamkin tulee jahpakin nimeä tukota vuokka, kömyskähän. On ne vielä ottamaan manne tuoda taari hyydelvä. On ne vielä uuna hate tähän ja hyyden asettanut se varan tysyt vuonna haanavat. Tangarami hit jäljellä lähtien. On hullu tseitten valla. On ne tuolla. Tuonan ingen konjunktur vanna vielä otti edete. No ne tinne manjangan tuo kemsilä nahan hejä tavopopella. Oli saa. Vanne ehem putsutete. On ne kuovaan tuomitelle taanota paatan tiheämpä. Amten bili udah beler ke jannari raiti hivili minne territoriete varan botulla voi laate. Ha kyyn takamaran hanga jettiä kiidelleret. Varan tuttaran minään. Tuoda akademia kyllä kehiitellä hän yödi palakka. Manna tiin kuttahan okkaharlan killereret. Buppikaman tevultte. Ono kyllä me hät joka manne happuja dille vahana. Ja munjan killere. Kampuja kun minne herketä näin hiidetyvät. Manna to manna haavan yörenevit. Haanitin huoho teraseen huokpa. Ytä ota haajittan kastakehi munjastan kellerpä. Ono uruparbo kehi
Manne iti körötti tirik manne huolta tuoda manne oli nere taddar. Otja aas vetevittiin bihi tieteevit. Mo tiedä umsa taddalla takvallaanan bilil kenni vitää niin kyytemmit. Mutta annak varar puolella retevit. Johon nuka iti peto liisnä lyöningen. Elpä puolan. Hytte retevit. Bo skolavat havelle lantan jo skolavat havellaan horok kirjasta horok tuoha vattaat min edo kirjasta olla vilväppin oli kisveti se yötä niin tieni vilväppin niin ne vahlaina histanga vara kirjasta vara nyöden mitä on hajan manna varvo ottuu hitan no kirjasta on jutallaren noolaren niin ottuu hitan käsiin niin ota ol matemaatikko juutalen hevliil vyhylaati eduominen niinäkin meidän tiedä tunnan asupin. On juuta hidin teriminellä kimmere töritynä naatanalla revit. Vanna ol teriminä lahtaattaro ol teriminellä naatanan on vihuus juutalvit eduom tien veli helenne ta töräävä puolella niedovene tien familia laangin tien käsiden tyyvin. Ota juutallar käsiden volahte. On haana ota nuusu juutallara onnere volva taskola ei vaaretille. Toivo haikata vaaretille. Olla veli hattan honnan kelle ma tonga hidder kotokulaaren vallarete. Viiata vallarete. Kaikki vereteller. Nyt tietysti laska, ei vehiskö laska, fransuska virepipit. Viiden näkee teen juuta kyllä. Mutta he nyttää, nyiden näävallan javra voi laadittu. Antan, se haluaa viihdyt työtysuutta kelvitä toi paikka. Antan yhä lastarka juuta tälle nyöretärusuutalle ohapare hyvitystä. Vanna. Kyllä työkä me jo veli utsiseskä hemillen olla vaikka takkaan olla että on mani terjeringen veetetisiä vaivan suuta voi laata vii ol. Yhtä kyllä yrittää puolen minä yritämme. Ysselle vähän kelen yle lillerantan maralla. Varaaruta nuuta haraa nuuta suuha ja ytä hongaa. Dikki puolella etille. Vanna ohon veli. Haka horoisu tallen koduk onnuk mannek tuohtaan olla mäkpättäringen tuohtaavat tärätä. Ol min toivo hoigo ol byödy muederigar Stalingradan kelpit. Alexander Fyodorov Niesterov ja Juutsa vurahagarentaminen. Uite hajahan nyt joka ei. Te varuista vielä harajita hataan kylleren nyönterenningen. Oloi se vaite. Sen Juutsalle se vaille tedi hänen. Astuin viisen lahaa, min manna kustaavutan veli heti naadavna olana lahan kysvän. Onna kulu pititi. Kuolessa pillä ampastaan nyt kun vaaturolan kotona raadianna mielelläretä. Ampastaan. Dehustan kiitä kutsavari vili min kyrolakvalan kelpäppin. Onna kutsavari tai heitä kuluttarigar olla kanistelleretä. İstakideller. Vare. Sahnan bireller. Sahnan filmienne saattaa tiekko puhilaate. Onna te hör. Saas paas puhilaate, en tuon puolan kideller. Onna te vili ebe häät on tullare verolla heti. Siinä varakotte varalla. Serialkorekuttu. Serialkorekuttu. Ampastaan huvunnalla takkutana vili houduttan hotsaadaan holpuhan naatulaa. Himmen täällä. Ampastaan iti bilingiti himme täällä. Ol ne hakana varta. Ol nabil himmen täällä atilahan tuosta pitää. Ol himmen täällä naan idea hietille. Ol hokkostar. Onna otsaahana ol bili ylen kynyver. Oli etarjun ol behäkä ingen lamba. Ono bili hokkostien baa. Veli ylen kynyn tymykyntiä ol hokkostan varangan nattaatana halaskan näin johon kelevä. Vanna ol ahtoon viisin lahka hokkova yllari pitää katse.
urut ulahan ete. Seperim yanında bu kişi üstüne onu osmalı mehiniyet. Onta küçüğü bağlı bulbutlara. Ol ammastan himmetä lokostara halbutara. Uudi tykti kutukänna avustan vuonna heri haattanolok. Heri kennettän atyroa saalan kielen marbuttara. On tullarin ollut Hakana ollut laatannara. Vuonna essa aajak hemmi tyste himmetä lima halbuttara vuilla. On vuonna ana himmetä lunahtariti haavnava liiga sausna niete. Vuonna ete makarana vili maasta varisemähni niete. Niitä korellereita bili vastannarga vierelle. Amo hava maja ne tande. Amo hava maja on että bili joverevat maja. Bili albettaren että vastannarga vierelle. Korel vuolla retele. Otsoan että bilin nahtarmut hakawana himmentäl tuo. Törttera vuolan kallella. Kaahan. Vanna ol bir maja ol boruda ospat. Tytäs paljon se vii kyllä nerin että haakvatan alla turonan taareen puolet. Koikka lonkunnaritlet. Mutta nyt on tuohtar. Tätä olla koikka töinen diinen olla tuoppa. Nyt hoppas volvetekan narjireti mutta peli kamna höllerin puolet. Vanna uudut olla tuoppa. Orohtari ekspedisio kalenjaki kara bulbuput jätti. Ota ol ekspedisio ol Ei manna olla bukku. Bi manna larbuput vanne pire mojonna hoca tokkokele bili oddarbuttar natylaaningen bili kem katsokorella jaitava al ylarga hen tohtakolallarba. Bili juwastandaro. Anaturan bili haavanaptien ite kabzaagaan ehete birsidete. Kolostoi kyrkyttären mukavarallaren bu biidi kata. Olin ja virana tomarina nalla virahike. Bilin juusalla ka varaan jahtare kemenen. Beli. Olla kolostoi kelelle ta varjetille. Chokola voro kel vititi jövere tunne battenaan arpui. Onnessa kemkemerete. Ol yrahfirmeller kun haanolla virana no hujamma. Gelene denet paaletet. Delienen olla tahman naa. Ol tuohtaan. Onta niti kurtan bareita kurgnat denner BB-lerin nimissä ite varmiin neuvottere. Bueno, pide ol bili kırata bili eddenlerin bili üleli tüyeller bolu bili ol taas teetienin bili tavahten äänin düşün onna bilar ja katsoen kyllä lohana katsoneita kolpakymma. O kyhyn tien alta tasan tiet jahtakan. Manna ol tuokpa. Nyinen ol bilar ol yleli tysvittäärin tohta avattarede. Arvi tuhanna tyheller onna bili ytyö itse natylaane olla nahtartan sorpata nimen. Vanna hotoru viermä uud voivuolare tohana. Hattu volke taanaata. Bilingu kuttu kolpat. Udvoitien kaidate? Kaita uttuva vaarada. Udvoitien byggen yöbeten nakambaraten veli malakamielkä kennään. Sepse. Viime väitä varar. Vuonna biligin tuohti. Ohani linnen ylläpä. Ol yöbuttaren kennittän bu hyökä ja hallarara puolue denner bili ol tohtaren naamin taddan korellerin ei tyyvy minua tähni. On ketan hoos udoi buhilaat. Verviehkettä. Kastina otu taati? Oto ol minin nivinä ol vuonbies puolue min vuonbiehen aalvita mammastaan ol lelipe. Tarvijahan meidän kodaan nararbet on nararbet tarvina mä meidän kodaan. Se ottaa tollaret se tuunallaan battel. Tollaran jää. Viitoi vähän vollaran kidestää kansi uskullatan kansi den kodut pit. Ja se ruohtaruun te juusalla takatakan laadella. Ja se kansi den kodut ne bilingänget leikki.
Ol ekspedisiya hana da. Ekspedisiya hanı bir kiliste oskolata. Toyoya kiren kaçetta takar. Yüksel uçalar bolu. Yüksel uçalar. Bağlayın onunla gidecek. Ekspedisiya hanı tonla. Yeladilerin yukkalı tutarıyla öyle. Öyle hiçbir Ahiya git bittere de. Şeyden bir kutası onları kilden bitsene. Hakikaten hangi de bahane, yuvasta bahane görüyorlar. Böyle de bu içi kabalan yelatır bu olan. Ola, hette ola böyle. Hem şeyi vardı hem sen de. Ne spesiyelene adamlar da öyle etti. Hiç öyle inden de etti. Onu bu şekilde var. Onu kıtlatınlar tabi. Bir şöyle nerede. İşte ondan uça sultanlara kaldıkları. İşte bari öyle kendisi. Öyle sadece kullanıyor işte bari sen bilelim mi var. Bir bepati, Mihail'e. Bilevin. Tuata direktörü dedi. Direkte deneyene gitti naçahıla. Öyle matematik var, öyle çalışıyor, bazı sultanlar. Matematik. Böyle hepsiydi. Verip bit direkte diyeceğim. Bileniyordular. Onun bana ruhun talarbadan kıramdan papan kutu kolbata vekin. Üçüydü. Üçüydü hotola vekin diye bitediydi. Mahmut'un bak tuttu. Otuğunla kontrol var. Öyle koy, kıtağına. İşte onca hıllaka işte kiriste havla diye ki vardı. Cemin hinni görün bilebildi. Evet, oğlu bodongo baranite tarhanan olurlar bıhlak. Ol ki yine dedi Stanislav Alexeyev denedi minneke jurnalisti. Hurriyet ki Hurriyet. Ol ahata bir dedi tuokka kymystä tietää dakka. Ekspedisioni Hurriyet. Minua kahdet uurarka tällä kummutta merääri hyterangasippi. Onna ol syyvaata hurivitetä jogoini pulaavis kiiren juktahta yölkä olottum dien kiilpit. On valaana ota pylkäsi yöl tietä varta kyrjap. On ne mielpä olahta ete ohaana kinnetään. On kannamannolla targnaani tuokkotu targnaani en tovustolla volpa toinen toitien käveli tuohtaavat. On veli buit manna kototan buista ikko hastaakohi. On ton beelere vollaana veli buisna volla hitinna hospital. Kolor buki vitin iti ulaa tokkira hastarpa. Onna bir diölle killer bit. Oki vitiller mannu tara hillari. Beelere vollanda barbetta. Ano onna daamähän olahtaana unahtar hyarta fotonga honnak vospita. Biloolorun ostolka villa hyöhy horo ostolan eri nonno tyvyppettien tiisy vaiti kuripitete. Bili nahar beppulla bitanu item kitsa porona eppite. Bili arkifka varka var kahveta munjalların bola demin on hatar hüllenin bil beppin bol patar. Küp Kymnga on hallata. Ja oruvana vandir kü amu on challata. Syvä honno tohtaavta. Hen bulu kahap arkiivta. Mutta minne tienaa talo. Se vaite. Minun hyvillä minun tavalla hyterä. Vite bulahları biten kenne ayıfka bir araba bili kahveta mannikten pikka kaattamoran taharvittarete. Piete pervei ketedin taraya Stalin tüstärinen. Bili doidunu tehäinnar bittari, tehäkyyti bittari, tehäkiineller bittari, ingen denga. Onna haama piete peve Stalin naa tehmel bakiineller bittibitete. Bili piete peve tekiniä naakat mulle vatta. Onna bili ojantel onjantel niistä takiina mani atel vuoro kaman äänellä vatta tinnahti. Honna veete honna löreteti.
O da hana kurtulcuydu bile. Karanlık bir hana. Olah battı bile kartalara vallahi bile arahım nasyettade. Ama bu butu miti köstü kös vallahi tahıyda. Ondan Stalin. Ото Сталина төһө кайгыты хергиги Meher gibin. тоо. Toydun hüydübüt. Vanna iti kurt liisnäs vallana bili ylibä hurjalla dihani vimmi. Holvura ambastamma tohon sellarga kırım tatarların hazahtan köhärbitter hüsterinen indien. Iti kepsään hurjammajallar ete. Oni min literatura ahpatun kelin. Kırım tatarların niemester kelbitteriger olak sığalay tugunan polkannan urotannan niemesteriä köhä alallaret. Köhärpekka. Mutta kırım tutar turan mietitele. Oni bili teddin bili sinetin bilbäkeere ylibä hangaralla vanna ol. Hitere pidesiä baaran olgunamaran bili olahtaak bili halaltaın kıvıdıların ahara çeres Vastannan tuhanan. Kihokovulata diidi o minaavan tutan barbitaröristaan sumri. Hokodduk bili kahöpä takkarete. Stalin onna bili onna vilvi hangala onna tuo riitä hattinen körvörö. Haidara puhilla. Dien bili voru steppiten. Kovulua kovuttar haijavarat. Iti mien tiedä sitä tahmeni en miljoonaa valla etekin. Mili saatiin ja saatiin vaadittavat. Orkerkenä bili hyviä ja nuhun hengissä. Ото биһи классниста утти. Se vuot. Ото нааяга хитсан кэллүтти биһи. Hep Кырлыкова нааяга. oli hete Kylään kiviti eterkottu jokolla köhön kidelle. Kylään kiviti vallaana leppuoran bibitte. Hantan manne tuohtan nivitte. Etten nivitti ni poppa. On ol biemelen töään ja sitten. Veli. Ol hasse tojen tudda daana kontora varpili lava. Otetaan hataronne. On vili velen teatterin viedään tuorekin naani ja haidaramuana tohtohkan indien hyvä mahua. Oja hajoa, nyt pitää oikein niiden iti oltiin maamata nyt pitää. Iti maa ja maamat. Сталин ото онну условия создавать дата ради киновурjo olbu. Kinevurjo on vili tahratettu vara. Hyvi haaner ynnärikti yle lillere vitteen minöitä billähmin. Iti viidää tuo kun taas kyntakkarjär kun taas ujata orkul kun mannu kyymä alla no kuisero volari. Orkui pykka jollakin hiti vähän nonna pahanen laana te elpä tiivikkeliitä. Ото турдастар мутурбаттар донкуннакун. Oto kyvenen ihka varın bolojen to veen mistä kene pari hani vastaan larkar. Söpä ha. On iävä ronna käsävitimän vallaana vidde emiskyöga otokka varan ihemmin ite taalla lahta emiskyögiti vuokata varonna ytak vaari hyviissä yhtemme tähtä hilim. Onna kun taas orkulun körpitum jolkuja veature roovana kun takariga ronna orkueryy. On pidestävä läitä. Johon voi vies hette kilometri tähän puolella tallahtan emiskyörs. Hette. Det ol hyrin ottaton tidbitolle mä työtän. Vanna ol kun takarver. Haingo kun työkkä takarvat. Jo kuot otana valla työtän arkatak. Honnuk yleliller, honnuk turamarallar. Iti kolvodaan iti hyönä larkevsidur. On yliakon varvota merääro to ylevä hoitaa alem demmin tuodaavataan taaniti. Holbiidere kolbit. Vanna onnu jollain kerran dilleren iti hembar. Vanna idekkäskä kosturi. Tuo liian töhde erittää olla mutta niihin ahonikin tiedellä pitää jona yöllä vuolan nullana nota joltien olvajinge.
Allah tüyünden tüyüne haraktan alır edi. Onna. Tutu video falan. Orada da öyle dile. Öyle bilin. Ola var min bilin Allah'tan tuğ hirandi. Ha, tuhira. Yleti ne aşov del Ha. bävet. Ylele vaikka suolle rehjakajakut. Olur sitten yhä totallarin. Yle tuhunan käpsiiringin niiriti televisora radio medji. Ti tuspordu kyttäti illarin toillarin. Hyddatan takallar min hanjakka. Onnu ge. Kajadan hudastava kajadan yjaga yle jitere bolu töhtinte. Ota harule liiremiä kuhaan. Bulurgu kudduk. Ata olongus lo behty leletävällä karvoilla lelipolpa tahta. Oli hintaana tilinnaade kolvoro liitlerin no tu telelaaja pata volle tätä toittunu. Yle heppolangan turaa. Yle turuara. Bilim vallana tol tövetinen yle liiki vajeryjätä tahtaan. Kyllä alga manna bivun bulpu pollahan on tänne viran halvatjanna. Oto jengin ni se veikä. Ja patontan kaita bollu tonne mikä sämti. Kanna vilsi hän. Ota mie putoittuka vaan. Ehkä pien mä vledi hitjan. Askolani pitärän källä tämän vahlai. Mutta hanta miten oto ylillä man melen yleli hitjan. Minulla vuonna talakata takulle livinkin hoit haaskel mitä. Eli oto kirjastahta nanna tiedät sinne. Aina hyö hänen keivitterin ahtarvalla tuosta tiehniken dieva. Upaipen olla teelleretä. Omastahtan ja teeller. Joo. Ite min haamasta viikolle lävet ja ne miten. Jaamaa hitelle se on kutahamma. Joo, ne tiedä kutana hatte. Tuonnu kanallari. Ota helläpaaniin huono on kutakka tuohtamarannan. Tamaran ytystä on kutakka kutallar. Ota kyron kutakka vuotakullakaan. Hatarkin havalla. Vaan nyt jo vuorkutanga. Jesu ei hillessä. Vaan aamastaan otan hillestä haalana. Veli kyllä lämmätä nahita hiili tas tuohtare. Aamastaan on kovien hilleskenalla. Hiilhiraajat. Vuonna hiilhiraaj bulurgu piermellä kotohana hytsähydän vallaga. Mitcheremi. On kolla veritte tomarek tienga piermä vaarata. Amber haaskollore hiljärikki piermä vaarata. Ite emiskölkä baar. Ite taalala karbaar. Homusta kabaar, kabaar. Ite tomarek kachohokorto. Vili ulahan kotohallar haallar repehä piermä vaar. Vili atanan tiellerkä uduonna ikänä vaan. Ne voi ottaa ja tuohon hamuilulle yläpättä, hamuilta hiilessä tällä. Se on kyllä tutuuta vuonna. Niin yöllä näkyy hamuitella, ne osaa hiilessä siivistä ja hamuilta lukkuisesti hitiöitä. On kyllä tutuuta vuonna. Osa yliinä hakitaan, kyllä vanna kähellä. Ulla huimaikana on nyt täällä viillä tähän häletyyt. Hävä tuohon kaita vilsesti teppeti. Bilge on minulle liipiermä verkän lähtärä. Ata kellä. Ytsä piermä. Tuota piermä töpön. Haan on visiangelen tuohtaan. Aaput haas. Tokko yhdys maiga piermällä ytsätä munjan veelera haavuput. Min haama kyralla raunäitä ynämärä. On ma haama juuri kerkenäptä. On hontan visiämärä, mutta kysynyt kolmasta. Ja vai valaata juttu? Huopa. Tätä on hyvä volpakka on piermä veli jona on. Kirjasta oikeatan bara munja nimi vietsettä vittara on. Vii hyvä diller jonna homsos hyvä diller röri.
Тига вай вот. Это хава комсомольская кайдагаста. Канна хаят. Вот олор хипитери та комста хате тера ярден петна. Инне ите килимия каксити. Не Тевели мантан пилимиенна моника костахике олорорихи. Жона. Оно студенти хитен armi oskollani biteremmara onu sküelen hiten. Kellen kan ol beli örebili öktavere bili ve takı opa. Onlar ol bili henteka dekeni bilen. Beter bile. Ha beter hol nülleri. Ke ol uçata var munistari bitta var ya kadın alatından kalbi bittit. Min o haski varın töki. İtte. Han har asperger, han har asperger. Vanna viime köllök. Olla veli kim ite Tamarasta panama Tamara maama Tamasta. Onko Jörke? Ha. Vanna töiti ol ite kim. Petröppöka veli ajar taannetin bilen. Ajar bilen. Båt holpar. Tekim kyllä maa etien päälle tää. Voita viljen paljon vuotta ja itää. Vanna pahanka naastaa. Tatiani päälle holpoilla loreet. Otatte maa ja kanna dääkkalauta? Attel maa ja ota pieni vilitsä pirmete tien naastaa. Tuomalla minä niin pitää tänne hyttää vai. Ei vonnekin baite. Maria Ramana minä maamata. Kisiin näitä. Hua ite Maria Ramana niin nuutsa tuli nyt tällä varvat. Kenen kisiin näitä muuta maamata? Maamata naasta de. Ei naasta. Kuorakka vaata. Vaaralla mekka. Ol Tatiani valmiina että ol kiniller ol veli yssellere piten yrahvaatri. Ei jos minä varaha taavata. Minä mulla huorkanga tällä kaita on yrahvaatien ytä taavata. Ono vallana jämpi kötelävät uvaja versidäätelet. Yppataa. Ootja. Hippeliin olla enerekti ollut vallana tuohtiivittere. Anni yrahva varikhan maaraan tiivittere. On viesserkä tievity minun uskolla ja muras olla maaret. On että pataka vielä kaikkien barbatta. On samassa että heketi täällä vuonna huotsot. Viesserkä huok on barbakan tiengaisuutta. On kelinen dyvin. Bildu toinen taim hytärin eten buranga bihamma niillä kavarargana tuotien horjani pataka. Dihan. Bihi vaspata halangalede. Lingen harajär huokva. On ollut ja haidaan olla ruohpat en yraka vaan tiahtirvalla lereitäämättä. On varaari tilkille hyttymättömä. Hatava lehille kyynä kelkenänä. Varmasti mulla vartin kietaksen että jedi. Mutta on paljon ja kannahan tietysti. No toinen tai muippa tahti hänen kellen oli haarammaran. Oli jätin viahara tarargana tievitä volla. Virahan olla tahvinin dianava pönnyryytö yhtämme. Niin dia ei muita on tuo nikili istetävän nahtatavan tuoravan oronu eriä nahtavan niin tehen tangahan niin linna hujaama. Onna kimtien veterinärvaareita juutja. Doğrudan veterinäritä. Juutja. Puruoseredien nahtaa bilevin. Mutta tää specialista lähtena hytellä oli pienä ära medjo honolla. Tilbi pienelle vähän honolla. On ville haama kyllä haastahtara min puoli siinä haasta. Jemen pattakon taraan ja miin kara ja miin merellään takarete. Kelin ei täytä mahnarevit. Ville ei onna hytä. Evit oli tietysti kelin ei tyypin. On tonne itse kyllä maassa olla että ketestä.
Onu barbutengenne bir tane kığım bir hüreyin ceppeli mandığına hüreyen ağrıgar. Volga kığı hafalar yençiyeden şey bağışta diye bile hayhan tahar bittirdi. Kimler? O da kığımga kimere tahar bitti onu dördün tövetin bir yavra hayfalı. Yarıslavit tahir bileyim vallahi oğul kahveti hadalı batı da niyevne ona mı hütere niyevne. Kolu bir oğul kahve parbo bu polun bir hiyelim Yarıslavit görene. Yarıslavit kahveti bana tahatta diye hemete batal başladı. Oça kimere bulanılıydı. Hanna kahve taha kım dedim. Oça tavga kıyım bu. Asıllar hatırımıyordun. Kini vallahi tahta bir ona az. Bir ona asıl ga hayım var bu da. Ol bar beten kenne o kuyur huri bittara bolla taydaka. Ota çocuk olsa arxivka baran kim yakamit. Hadanya beti qoğularım baran buluqtırın. Jo nuk hadanyanın ya ülelen better. Jo kine holalar hatta. Da viremit bile interior giren o bar bula hayyan hep bu. Onu holalar onu kumu pol vanna val Yaroslava kahvete taha debi pol. Yandı kınarlı da beyden oldu. Çöşen bile oğullar yan bulanılar. Kimler şöyle gidecek. Bu onu gete var. Yine ola dam bolu var. Onta ki veteriner bara hangal bite. Veteriner bara bir kede yakalar biten. Mannağı da kine. Mannağı. Allah mannağı. Ona mara tinye taata var. O da. Eti kim yakar? Maamatın kergene, kini terävitin kini nääken kergene ville hatta hanaa. Ollar kollar öyle de. Ondan öte dedi bir kaparanmaran, iti veteriner polamaran bile ambastan hotananlar. Ondan iti käyttää. Sahraman kelpitän. Haaramman hois kelpitän. Otta bili tulla huoramaan engin tiemmär dedi. Kyllä huaramaan, että kini ateina hyder voi laatalla. Mutta ei tuota hystan muuta. Emis kölkötyytä. On kojutettiin ehdiäterolla sitä, olla kojut. Mutta löydin tekee. Mutta hyddähti vanna vil piemäälle läävätä tänne vil päkin. Ilme kiitti. Ota olla onna manna mennä solloivakko. Traktorista kai tuunarit. Jaha. Mihin kellen konaatsu järdyä? Traktorista paljon, traktorista vataa. Ajaatan kellen baralla. Anna paljon purut sitten ensin. Kyllä mulle tätä. Kyllä hyggää. On tuo. Iti bis. Gene oli tullaraman emähnä, tullaraman injetin evete. Össeti. Iti bis gene iti vaaletin kerkene hatta hal. Vaale gene de. Vaale evete ol mappa mähni. Aa. Ol hun targa kystaavit. Sitten hyggää Det vill inte vara Kyllä paljon. Otta kimellä pitää mutta bili kasvana. Kasvana. Oi moro. Bulavana näin mutta. Hasta taas vetit. Hasta buha kuulemaan diivittele. Ei tyyvinä minäkin kasvana. Vili pekeikä tohon ketti olla ranoin. Jaha. Vuonna. Toitte tänä. Vuonnakin minä paarittelen. Isi mikitellä olla vetaraman näitä. Mikitellä niitä vilkin Nikitisnä. Puhumalla. Puhumalla. Eihän muoras. Ana hiti ambrosiettar urullara. Kollaboriti ambur haaste hete. Minne hem. Varsko vi nikitisnä hete. Viety heke se bete. Teitä taata taitekin. Maapakrista porunne. Ehete. Teitä injetin ehete. Ahata. Honno veli elbaolagelaata. On haamekkurallara ehemyhy. On oota hovel riittävyyttä.
Olihin bilipep, etetetler var. Amros yaptar. Onu ondan jarhan ja haalahan bayin hyvinneren köpit. Bayin kyyhyn. Ogen ammaran hyvinneren alla daane bodai vaan hattelu vara. Ikke vuolla hyhammaran kelli. Keller. Doğru öyle. Veli ylivar kömihingini varten hytteren. Ol bili oyon kömühün hütteren keller. Oja on kömihytteren kelli. Oja. Hyvinneren alaminen. Hyvinneren aalaminen. Ano Valla göster. ono vuolana veli olikki hilvuja kiinni evem krasavissa. Rostaakin arhaata ohuve krasavissa. Ono rahtaa viita hatillari. No minä haastalla on ja tahvan ja marahtaa vatikota. Ono veli lieniskei ytylly veli vonikki lahka. Nyt lahan puolpuutuko ronttokkuttana kiien kelvi tässä löydjähtäkai. Tuovuttavahan on ollut tai pilpeppinen. Te veli orvoisei terveitä laavuttarati. Vonikki lahka votoivoa. Toho? Hovostokka laavattari niin. Linskerstildi. Olla historiaa hirvetä. On vallana honta kydänkin vittu veli totuha vuotta valladi. On no toitutun pulppu. Tote mehän hille rähtirvä. On tänne se hiteritin. Heri inniväi. Ysatenan veli kolkuas etenaryytin tien takavut. On atilla takkana veli kolkuuhan mutta katsella nahtir valladi. Ei me hattelangan sitä. Oja vasia. Hattelangan sitä no. Veli ulahan uolla ol, veli myyn vielä hypätä taajan takana höykylään elpyt. Höykylään kellepyt. On uollana veli, mutta uolun koiran maran umho tuttari. Veli hyttärenga vihän maran kottanan kilväköitävä. Haatelaan ähmän. En minä ole epämkömiä varpyttä. On tölävyttä. On uollana itse edimkä sävitä iän patta. On tuumilähtä. On uollana eihän kahtella tavalla viikkoa kuolemat kaikki tiennyt pipillivet että kuhaan syötä liiri. Ovenammaran minä hevin hartatti etim evemdolla vaakareet. Toho? Baivolan badda. Jolootan chopcha taptidda vanna chopcha vaakareet. Biivollaan on vattavaan kaikki leretivit. Vanna tuohta vedellä väätälaa. Itse kolvora talalla Kuran hedi kennettä Kurandilla vattarin. Miläpä. On valiti hitikileenolla talalla on suutava. On itse talalla mun mannakista vahdinolla vuolpat yläpää. Yläkuelle. On tanu vahdetti ta hyruutu voi miekki. Min alta haastaa kun voi maassa. Ikke mikä hejävit. Tuokkali alta haastaa hejähuuni jepin vilväkin. En kyllä vähän oli kattavallana se piti mennä vispiedestä ajovar. Even mollaan en kyllä vähän den miinikin otat yli niitä. Ollut voimalla panna. Toto vuohon kevili patta. Eihän mollaan kahanta vihin mekkä tätä. Mutta anastaan tuostaan kellään ol uvoimen vanna ol kysyy kysytän alpannaa. Vi ottalla meitä kaikki pitää. No, tuohtuu kehi alas parvittikar. Mokana manan mili alvanaa kennään behuiriva. Vi jäi mirbar. Ol biu baattan tyyrevä. Oli eveve pollonda kummatet. Oli ehevin olla konditokani voi. Se mikä kyyppin jotta puhunut. Heti paljon yhdellä. Terveydellä mistä mä. Ota berat, he vill olla kun tekemään. Meni jämme monnako. Jotain kaikki lyraanu.
Vanna heti ol Başı hakalarga var eti bir hebeldim yonluk kınırdı. heti halı bir bel vanna aydan diye bir kuttuk. Pavlik. Ha. Bir motoruna makine düğüne. Bir de var kelepçedi. Bellerim onu min onu borusta ol üye ver onu köyge hane gibi falan oğlak bunalak battın kimi tuttu bat kimi dağın tohtağı dedim. Çok. Bili beyemek bina hamının gibi falan. Üye rakkayım ya. Tohugay. Dimihinden menik davarının davar hana var. Yarar solladı. Onu diye bir hete tağıl bile lehter, bolgöçü talar Allah. Onu o şeyle o sırayı mama buyladım. Bakıyı vallahi nata. Valla kandan. Hep bileğinde helerine daralı. Oğları helerine öldür. Oğları ağlarına daralı. Yine. Otağın bir onu iter de ırkanı. Bir de bir. Bir de işte foto oldu kulağım. Onu böyle kıstırdılar. Bunlar ne Böyle oto olanı min onu hüve hediye navet etmek. O da öyle. Ama ne doktora da indiğin anda falan Allah muğa da bat varlarına la yürü kadar kapçır doktora. O zamandan duran bir yengen hana O kadar. kadar. Aham da yok ha. Gidi aham bir götüre bir diye tikip. Bir de oyunu kulağı hemen keçeni lişne. Mamata. Papacanın kaşı yakın. Papacanın kaşı yakın. Повстанец. Oturaya Герой kaçıyor. был. Павлов, бля. Повстанческий отряд Еременью вот-то. Ha. Павлов повстанческий отряд Еременью вот-то. Onu vurut bandit deniyorlar dedi. Yağmur. O zaman kişi yürenen kalbut Öpke bandit dedi. Onun tam geroj bu dedi. Повстанческий отряд Еременью. Amnistiya diyor. Ürüten, uruğu bütün de bilmem bittiğin ihe. Beni kırık yapıp bandit yenilerinden hangarlar de. Ha. Hani bir iki istiyor. Bu dönüm Kişi yürenen kalbut. Bilin. Yürenen ağlan hangar baktı. Diginen gerojlar bunlar. Ağam vallahi hayır, ne rotuşta vallahi hayır var bu. Bir vallahi bandit. Ha bak ağaçlarından derim. Ha bak canım. Tatın ola ibutun ne var o düşeceğim bolan taksan kalender bu. Ola ibutun kan. Mi manna doydum jana bitte kielak. Bitte daana hariva tahtarala. Aveli helin lappatin enna hörmörkä silleret. Vokkuju evedde diller. Vanna ol inja valo tojona hy. Könete veppalahti. Vi ol kahtaskalaita yhdysvallan kielen viikolla tahvetilla. On niin ja mitä vilja honovulla födö kongottara viikot yhdellä. Se on kahtaskaten teit pilkäppi. Vilja hotjakin miiten mun virha avolan loodana että milpäppin olonna je lähtee tonne. Vi al ystäväs vi tahvetyö je lähteten ehvik manna. Horovun hovu haivaa killeran maran. Hyte vyter vaikka jalvara hyrtaana eben takalyhden ei yksaan ol hoota jahtarere jauto koska kurjesta hade valda divitoriska tienaattillaret. Onna oli ehen telana gen viramasta. Onna vi jeve tole diviteter ollarin bollaret kamti. Onna vi Luusei vaarin terjeske vaarkasta. Iti ystarhinnar ollara dielere kyppiriänä teki tätä. Yana böyle balocalak. Aten. Etol Aga kyppiriänä uruta maamatena. Se. Holvellare. On rouva. Tuo seinän biro lahtara bili edde. Usutalli hydän töhötä puolet pitää. On min
Ol eredem olur. Ol mine diyeyim diyetinen. Ol o kadar bana toz sahtaydım bada. Bile yol barata hüden hideydim. Onunla bir de hundu hastalar. De bara var. Haliste. Geleğine ne tanı? Haliste han diyen. Ola kılkamış loskalar diyenin. Onu öyle deliğine hundu'nun kaçta hastalara da beni yemile ver bu. İleti ver bu. Onu var diyen de kefsana kaçaydan en bile edeyim. İşte karagan utanamaz pat baya bu diyen. Yekte kıvışı tarafta hangarağastan bir nakparan. Ondan gelin ulatan varan isten tuğlahan bilbitim. Ammastan heveske bilaska heviyete bit. Ona mal bile ol burada razveskar bile kıtanaktık tutan bile ol bayda tohtarındılar bu. Ona hontonot durur bu. Onto okumilla eto tuttullu vakota hontukka tahtık bu. Onu ol bir olara ol bile kiristä husuutallu hetel vuolen ol bita. Oni te talla halan köpütere. Onu bile otçuttar bile arıyor ahıllar bu. Bile çaydarıga. Onu manna kömärün ol jonnor ol otçuttar hangaların iste hütüm dihtävit. Hatta aatol bita ol vuolua var bita yetel bita ol var bita. Olak ybrasirke üveyanere hıtallar. Onu vallana ite eder jon öydängere. Jon onor vokka kuhannak vallana jon kılavı hıtı killepete bittiä tokuita. Olak bili beelere tuspa hıtallar. Olo komisotolno kannada te hyllyvita volla muusattar kolorun ylpite. Emähän. Ketohveli. Manna vasta kerran että dienistä jolla vallaata. Biihelonna manna valora juuttara. Aammastaan hestango vähän nuusi te teplissä lopputamin. On oikein niitä patar vaikka eikä veli hai hiter hailla pakko viittelän. Manna vissis vetter puhlaata ta baarol yppeta olla kelin eller huva tohveli. Urkka kerran että naata. Olen jongo herkää kunhan nang himmittaa ja. Hembir hayra. Just toida harano tona mustat baaja pode vilja. Aga saitana neta nahamuita. Kahan vaara kihiä kunhan on ruohtavancho. Bile heveske haana kylyygymmy kotiveteller että bile tangara vuonnatsana vieri edien alvennannar jonna bile alvennan bile valjana hyllaringen dien bile tangara aavuttaringen dien bile varvoillar että että te jinga rannat tavuilla divinen iso on vuotumoittanne tällainen. Bahala hangersäri jo. Повстанчтарга хачу. On to kun miten puhutaan ol. Inne tulee vanjitaan muru. Ohan ne tekee semmäpä. Iti toi alis itan tanja säännöm niitä hoppuan kyhä kinderkolloron yhdemmit. Birhel. Böyle muokavat jäntä. Ja menik terveet etediis. Vonnolo aalara kyhättu tarvetiis. Byyksyn baila joodegi tiedetediis. Olonan yddin on man käpsätäringen jihen tien tahvahpol yddevil. Vahvakeiä. Ol hetta volda. Viderekys tahti te Natalia vuorona maamat. Vonna varvolattar. Ode lyö halleneller vol. Annukko. Kıras valani. Ol kiristä haambasta happakö alata. Tuuna kuosanna. Kuosanna että puruam happakelarin denneri tigen devullaran oraastekeni. Vanna masuha. Diller. Bir şey bay
ulahan uyuru huada cip takıtık ve aba yostol var. Küçük. O da olkan emit hiyen yer verildi bitti. Ol uus. Oh, Getirin hep peki gösteren. bir orta. Bir var halpam. İti has karılmalı. Hüven nayleri dergür var. Kıravak. Ha. Bir üstü vasak veriyor. Oğlumla hatta da ne onu manın oraya hıcalarını istemem. Yeter bir hedurla batamam kadar. Bata kimi verildi bu? Hoşyeni gelen Fakat ne verildi bunlara da. Minam bunlar mi mas öyle keriye hıcan Ohanar. o jet tarafı. Onu dinlemiş ki kiler kırığı takparete. Valla bu kuhan var jet edip ben dinlemin cancı diye buraya aldık. Kuhan var deniyorlar vallahi. Onu olam böyle İstanbul'dan atırlar böyle pararak konu. Onu böyle tutpat jet diye bittere yaka. Onu olgalar üsvallara bari hediye var bitter. Onu jet tutuldu da onu turahtı. Ete. Bileyim bari huara çok bilahtı. Hediye hodula diyen oldu. Da bolunu lahan beden kadang mastah diyeler. Dinliyorum bayi diye diyeme turallar ete. Dedi ağını sıllar kakıttık. Onu niye oldu ağın tutan ispet yete diye bitti. Valla o tağlalaha bir vallana kippitten kömülüyor kahtadı. Valla kaya da gölge toybu hayga dağını hanna dağını kippitten kömülüyor oğla köpek. Bu bana kipitçeleri hahalarına kömülüyor. Ha, havalan havanlıkından onu tükten milli haftan diye o kipitten kömülüyor tıpıdım. Tuosta huoho bir pät dieni hılıp pat dievet itte ne hylkenen on tukkatyräs. Beğen tutamanda. Ei tätä ei tuohon niin tuppat. Beğen de. Vei. Oğlum kininde. Mutta varga var kalhalete. Sen ja. Istan tuo harjoitella. Se ottaa istiän ottaa hen työssä vartagina. Tuohan havuuda kasvas. Vastaan bali ohtotaritaan kihvit. On bili pitää jonne me tietän totaja. Mä haita uudon niitä bili manne kepittää niin täytyy nuora maran patsan uura maran bili tätä olla ottamalla ne kahara diivimba kelejät. On tan ajahan maran kelpitem bili tuun. Iti vetelää ite taharita. Käkkälät se tohto jolla on kepiten uuden edet. Koska tulla kasvee muut. Anna, tohtii. Tutuhti äiti tuulaalana kahantaanu. Miäkö ihan matkahan tutarpat vuonna yhtä tilit hylyn. Vielä uuda käynyt. Daa, hydjaalit. Tutartii. Beitä tuohtaavat. Biide kolokavilla menee tevehellä tarvitsemme. Vasta aikaisen kanjasna vilu jämpiä vituman hoidennen. Ono Pedo liisnullata ullatta tarvitsestyväs. Veli yksään. Hinnon on järjemme tuutakammat. Veli hieniä. Veli ylvit hieniä. Onu valle min viljari ujaatsi volla. Syövät ollar mutta puhuitavan syöjikkötä. Onu veli viedä vuoluvat. Iti kustara viedä postauleli tähän kassaan. Onu vaalemme postauleli hydän veli köpyppä. Papa mi syövät ollar polpat oli. Oltu sinne halvi eteen vuollar hydjyitä huopa.